En mä tiedä. Säädit tota lamppuja. Näkyyköhän, kun mä laitoin kameran päälle, niin näkyyköhän sen muka tossa? Joku siinä välähti, mutta me ollaan tosiaan, mä oon tässä lämpiössä vielä, että tässä tota kotvan aikaa saattaa mennä ennen kuin tässä minnekään studion puolelle vielä pääsee. Kantaako se sinne se veela, niin toivottavasti. Tässä on tota meidän tuottaja. Päivää. Että hyvää päivää. Hyvää päivää. Odotan suora satelliittiyhteys. Odotan innolla okay. Tätä kahvinkeitto tuokiota. Terve vaan sullekin. Siellä on Jatro. Moi. Oikeesti mä haluaisin tuollaisen samanlaisen keittiön. Niin. Sun pitäis kanssa käyksä make-upissa siellä. Rontti vähän föönaa. Ei mun tarvitse, mä oon oma itseni. Ja sitten se on niin pieni, kato se keittimän ruutu, että siinä ei justkaan näy paljon. Mutta mä pelkäsin, mulla oli kato pelkona se, että kun mulla on se VGA-komposiittikonverteri, että siitä jää kauheat surureudat siihen, kun se on 1024768. Mutta joo. Nyt kun mä kokeilin, mä en aikaisemmin sitä pystynyt kokeilemaan, niin se toimikin ihan hyvin. Mutta hei, ei ole mitään pelkoa tuossa keittimessä, että se näyttö on pieni. Nimittäin nämä tämän päivän kännykät järjestäen, joku internet-liittymä, mikä niissä kännyköissä on, niin nehän on myös sellaisia, mun mielestä ne on tosi onnettomia tämän päivän ne web-liittymät, mitä kännyköissä on. Niistä on. Piuha on paras. Mutta jonkin aikaa tässä nyt saattaa kyllä mennä, että mitään tietoa, koska tuonne studion puolelle. Mun täytyy tämä läppärikin sulkea, kun mulla ei ole akkuakaan tässä edes. Niin joo. Odottaa, kyllä. Nyt täytyy vaan. Mites meneekö se nyt presidenttiä vai Kolumbiaa vai mitä kahvia tällä kertaa? Kuule, tuosta mummon varastoista otin, niin Saludoa taisi olla. Oliko ne mun roskiksessa tuomia Saludoita vai en kaupasta? Oi, luksusta. Kaupasta ostettua Saludoa nyt. Kyllä. Mä laitoinkin jo kahvin tuossa kiehumaan. Mä ajattelin, että tässä on jo kahvinkeitto hetki menossa, mutta mä se kerkesin jo. Toivottavasti se ei hirveän kitkeröidy tuossa nyt sitten. Niin, sä voi vähän kyllä kärsiä siinä. Niin, että ei jännitä vai? Mikä? Ei jännitä. No ei, tässä oikein jännitä, että tämä odottaminen on niin aina tylsää, että täällähän on paljon semmoiset makuutilat löytyy tuolta, siihen voi mennä rötköttää. Että jos säkin tulet tänne jotain prokkista hoitaa, niin tuossa on hyvä Rontin kanssa kuule pötköttää tuossa noiden täkkien päällä. Ei ole vielä kutsu käynyt sinne laaksoon. Ja sitten kato, mikäs tämä on. Mikäs se muuten on? Ei tarvi enää vetsopaperia, tämä on nyt tällä homma hoituu. Onko toi jonkun keksintä? Kyllä, täällä on meitä keksijät. Me ollaan keksijätehtaalla täällä nyt, että olet yhteydessä mun kahvin keksimään. Siis hetkinen, siis totahan ei varmaan suorassa lähetyksessä tai nauhoitetussa lähetyksessä telkkarissa voida näyttää, miten se toimii. Itse asiassa tää on lauteiden puhdistaja, että täällä on monen näköistä keksintöä. Lauteiden, siis tuolla on tarkoitus lauteiden välit saada puhtaaksi vai? Kyllä. Oikeasti noin yksinkertainen keksintö, mutta oikeasti sillä on kyllä varmasti tollakin oma paikkansa. Joo, täällä täytyy olla varovainen, täällä on näitä vesirakettisysteemejä tuolla noin, mutta sitten hei, kuule, kai sä nyt oot tajunnut sitten, että kaikki pitää niin kuin pitää salassa sitten, että kyllä. Tulokset, on. Eihän mä sullekaan, niin kuin mehän kuullaan täällä nyt nämä tulokset, mutta en mä sitäkään sulle kerro, mutta ei tässä nyt mitään semmoista salaisuutta ole, mutta sitten täytyy vaan sunkin odotella sitten tuloksia. Niillä on muuten aikamoinen kiire, kun ne kaikki veivaa editoi kaikki, kun niitä täytyy sunnuntaiksi saada valmiiksi. Ei ammattijätkille mene tuollaiseen hommaan kovin montaa tuntia. Kunnon vehkeillä, kun ne tekee sitten joka päivä työkseen, niin ei niillä kauhean kauaa sinne. Näin on. Tottunut tekemään niin nopeasti sekä. Mutta hyvä. Tämä yhteys, VLAN yhteys toimii. 59 desibeliä näytti olemaan tuo signaalivoimakkuus. Kaipa tuo riittää. Mites kerkeisinköhän mä käymään Rontinkaa pihalla vielä, kun se haluaisi tuossa pihalla? No, aivan varmasti ehdit. Aivan varmasti ehdit. Mä oon tuossa noin 15-20 yli takaisin. No ihan varmasti, kun tässä. Kato, kun mä kaikki noin vehkeeni kasaan tuolla
studiossa, niin siinä menee jo varmaan ehkä 20 minuuttia. Joo. Mutta tämä nyt tämä Veela, niin saatiin tästä, sain tämän toimimaan. Niin toivottavasti se toimii siellä studion puolella sitten kanssa, että... Kyllähän tämä hyvät yhteydet pitää olla Yleisradiolla. No onhan sinne, että joo, siis varmaan sinne tulee kikainen ränni, mutta tota... Mutta miten ne on sitten jaellut niitä... Ei, miten ne on sitten jaellut niitä, sitten tota... sinne Veelaneille? Joo. Oliko se, mä en ole sähköpostia ehtinyt lukea. Oliko siinä, kun mä... Mulla on mikrofoni tippunut tuonne, oli lattialle tippunut. Olis niissä kuvissa jotain, että jos täytyy käyttää kuvaa, niin siinä viimeisessä kuvassa, eikö se olisi mitään sanomista sulla? Ei mulla ole missä kuvissa. En mun mielestä, siis siellä mitkä sä otit kuvaruutukaappauksella vai? Joo. Mitäs niissä mielestä niissä oli? Mun mielestä niissä ei mitään. Katso vaan, että jos joutuu käyttämään kuvaa, jos nyt jos jotain tapahtuu, että Veela niin ei videopyyhtäisi toimi, niin kato, sultahan mä kysyn luvan, että saako sitä kuvaa käyttää? Saa, totta kai. Joo, mä en nyt sähköpostia ole ehtinyt lukemaan. Meinasitko, että rupesi ujostuttaa? Joo, mutta kyllä tämä nyt näyttää siltä, että yhteydet pelaa, että ei tarvii. Tämä on muuten yllättävän hyvä kuvanlaatu oikeasti siinä kamerassa. Mikä joo. Säkin voisit, sähän voisit, niin, sähän pystyt lennossa säätämään niitä kaikkia kamma-arvoja ja muita siinä omassa kamerassa. Itse asiassa mä en oikein tiedä, että miten mä niitä pystyn säätelemään. Jos mä tosta säädän vähän lisää, niin mitäs tää nyt tekee? Vähän kirkastu kuva, että parempaan päin meni. Meinaaksä, että vedetään tonne? Paremmaksi muutto. Oli vähän tumma toi kuva äsken. Kontrasti ei juurikaan vaikuta näköjään tässä. No. Mutta mulla ainakin tulee, se on hyvin monessa tuommoisessa videojutussa, niin se on se sama säätöpaneeli tulee aina sieltä. Se on joku Windowsin oma, mutta siellä on niitä vipuja vissiin 7 kappaletta, mistä nyt saturaatio laski niin alessa, että muuttui mustavalkoiseksi. Niin mä kokeilin just tässä, mutta en mä tiedä Joku säätöpaneeli niin sulla on siinä auki, kun sä saat noin hyvin säädetty. Että... Nyt näyttää ihanan porkkanan väriseltä sun kasvot, että ei pala mikään puhki. Jätäks mä nyt tälleen tämän? On, nyt ainakin on ihan luonnollisen värinen toi iho. Selvä. Näyttää hyvältä. Jaa, tätäkö ei pysty sitten tallentamaan ryökäle? Sun se Pamela Anderson, semmonen pluginin saa tohon kypeen, millä pystyy nauhoittamaan niitä videoita, ottaa talteen. No, jos ei sulla muuta ole, se on ainakin ilmanen se Pamela. Joo, enpä mä nyt tiedä, tarvinko mä sellaista. Aika harvoinhan näitä tarvitsee mitenkään tallentaa. Jos haluat hyvän, niin käytä BSR. Mullakin on se nelonen, niin ei mennyt kuin kuukausi, niin tuli vitosversio. Mä maksoin, kun se maksoi parikymppiä, kun se maksoi se ostaminen. Kyllä, kyllä. Niin vitosversio tuli sitten pari viikon kuluttua. Se on ainakin hyvä ja toimiva. Mä en tiedä, tää on ihan hyvä tää Skype kyllä silleen ilmasta soittaa ja aika oikeesti hyvä kuvanlaatu. Äänikin on hyvä ja en mä tiedä, on tää ilmaiseksi ohjelmaksi ihan tosi hyvä. No on joo, niitähän on varmaan maksullisiakin. Sehän, joo, se Microsoftin tuote, mistä mä puhunkin yhtä aikaa, niin semmonen on, sitä pitäisi kokeilla, mutta en mä muista nimeäkään. Mut hei, mun pitää lähteä tuon rönttiin. Mä en ymmärrä, kun mä kävelin sen kanssa jo tuossa äsken korttelin ympäri, niin ei herralle kelvannut tehdä temppujaa, niin nyt se tuossa valittaa, että olisi kakki hätä. Alright, lähdepä käymään röntin kanssa. Mä tän sammutan ja rupeen noita tavaroita vähän ruuvaille paikoille. Niin sitä... Jees, mä oon tässä valmiudessa koko aika. Oikein paljon kiitoksia sulle. Sun odottaminen ei ole kauhean kiva aina. No, tää on välillä tällaista. Alright, mä lopetan tämän. Tää hävitti muuten kuvan jostain syystä. Minun kuva? Niin. Mä en tiedä, mistä mä sen saan nyt sit taas näkymään takaisin. Mulla ainakin toi tarkkailukuva näkyy, ei oo hävinnyt välillä. Oli justiin painamassa, että lopetat puhelupainiketta, mutta en vielä ehtinyt. Mun pitää miettiä tästä kohta. Soitas mulle vielä kerran uudestaan. Eli mä päätän tän ja soitan uudestaan. Joo. No, tehdään näin.
No niin, tota... Palautako kameran kuva? Tää meni vaan nyt vähän ihmeellisesti. Sun kuva ei nyt tuu tänne päin. Nyt ei näy tuota tarkkailukuvaakaan tuossa. Mistä mä sen sain tarkistettu, että on täällä? Aha, niin tuolla oma videokuva. Nyt ainakin mulla näkyy tarkkailukuva. Eikö sulle tule enää video? Nyt tulee taas, joo. Aha. Mut ja mun kuva tulee ilmeisesti sinne ihan ok. Joo, se ihan alusta saakka, kun se on siellä oletuksena päällä. Niin. Joo, okei. Okay. Eiköhän tämä tästä iloksi. Joo, mutta siellä studio sitten mä... Se yhteys, tämä Skype-yhteys saa olla niin kuin jatkuvasti, että mulla on vaan pienennettynä se ikkuna, niin ei tarvii sitten säätää sen, kun vaan avaa ikkuna isoksi sitten, niin helppo homma. Niin jos sä saat sen ennen sitä kuvausta jo päälle, niin se olisi tietysti tässä kohtaa hyvä. Vaikka onhan tässä nyt oikeasti näitä kahvinkeittohetkiä jo ollutkin yhteyksiä, mutta... Joo, sä kuulet varmaan sitten kaiket äänet. Et mä aloitan sen sitten, kun sä tiedät, että sun osuus tulee tai me ollaan yhteydessä. Mä kysyn, että mikä vointi Pasi Viheraholla on, että... Joo. Sillä aloitan, niin sä tiedät siitä, että on online. Okei, mä lähden nyt Rontinkaan pihalle, niin soittele Jep. mulle vähän ennen siitä sitten. Näin tehdään. Niin kuin kuulet, niin se haluu tuolla jo pihalla. Joo. Jeps, kiitos sulle. Moi moi. Vaikuttaa hienolta. Täällä tapahtui kärähtäminen. Kahvinkeittimestäni tuli savua. No voihan harmi. Mutta se on vaan toi diskolevy. Nyt tässä on pelkkä tämä sosiaalinen toiminna sitten, että... Niin eikö sieltä teiltä tule kuvaa vai mikä tässä on? Mulla saattaa olla, mutta täytyy tuosta nappia painaa. Minun tykkätään justiin mikrofonia, tähän langattua mikrofonia. Hyvä oppi. On hyvä oppi, mä avasin tuon. Mitä mä katsoin? Kato, tuo valo niin tuota, lakkas toimimasta tässä justiin tässä paikalla. No tuo toimiko se muuten? Se toimii valokin tuolla lämpiössä vielä. Nyt unohdutaan diskoilu ja keskityt vähän sosiaaliseen kahvinkeittimään. Mitä se on se uusi osio, mitä tuolla esi. Muuten sama laite, mutta nyt on tämä sosiaalinen kontakti. Joo. Sitä ei, kato, se ei ole tuossa muuntajassa vika, kun valo ei palaisi, jos ei tullut sähköä, mutta se on tuo levy. Me pitäisi kaikki saada sitten aika nätisti. Just olen laittamassa tässä. Joo, laittaisi PV:llä video, oma videokuva. Alkaa kohta videostriimi näkymään. Nyt näkyy. Joo, kuka siellä on? Nyt tulee kyllä. Nyt tulee video sinnekin päin. Kuka siellä on? Tämä on herra Viheraho. Onko tämä herra Viheraho se, joka kiroilee kovasti? No, hän on luvannut nyt, että ethän sinä kiroile nytten, Pasi. En tietenkään. Hienoa. Asentelen justiin näitä tekniikan pojat tuossa tauolla. Perheohjelmissa saa kiroilla. Mä tässä justiin yritän piilottaa. Mä laittaa sitä sinne, Marko, vaan sen verran, että me saadaan se häivytetty kameramentä, että ei näy tuota kasaa tuolta. Joo, mutta onko läppäri nyt sillä tavalla? On. Mä johdot saa kyllä. Ja tuolla on toi, ootko kertonut Marko, mikä toi sauna edustaa? Kuusi, joo. Sauna vika. Tuleeko sauna vika? Kirsteesti, joo. Mitä tuota pyyhe, kun tässä on se kontilla ollut. Kato, kun tuota, se on sitten, niin tuota, kun Jetrona heitti, kato, se on nyt vitsin, että tuo kahvinkeitti, niin sen se olisi laittaa vaikka jouluna sitten joulukuuseen. Niin toi kahvinkeitti ohjaa tuot joulukuusta. Et sen voi vaan kaikki kytkeä ja kaverit voi lähettää sulle uusia ohjelmia ja voi päivittää kaverin kuutta.
Niin, on tarvitsen tuohon kahvinkeittimään sen. No nämä kaikki joulut kuulutus täällä. Joo, onhan toi yrittänyt houkutella. Kyllä, se näkyy siis. Se voi olla sama, että panelle. Saanko noita tekstejä? Saa pois. Sen kasetin tarinaa. Se on itse asiassa saatava ne tekstit pois siinä. Se hävii jonkun ajan kuluttua. Niin, tässä vähän kärähdyksen plasmaa tuli ja enää valo palassa vihreä valo. Pitäisi aina olla varajärjestelmä. Niin, mutta kun Rostiksesta löytyy yksi tuollainen vihreä valo, niin siellä ei ole toista kappaletta. Se on totta. Mä mikrofonin paikan laitan sitten keittimään loppuun mikrofonin. Minkä mä tämän mikrofonin laittaisin jättäväksi? Tää on se, mikä kuuluu tuonne toiselle. Vähän voisi laittaa vaikka tännekin piiloon, ei se tarvii näkyä. Niin, tämä on kyllähän onhan tuolla markkinoilla niin peliä empäkyy tietokoneen emolle, että nämä kaikki saisi muutamaan tuonne kahden keittimään. Joo, hyvä idea. Mä kotonakin näytin just tuosta teippipuoltaan. Kerkeenkös mä laittaa kahvit tippumaan? Pistä pikaseen kahvi tippuu. Tuossa on kyllä niin pieni näyttö, että sun kahvia ei ole kyllä erotu siinä. Mulla on kuppi tässä. Mä ajattelin, että jos mä tipautan äkkiä tuosta pari kuppia kahvia, niin olisi ihan hieno juttu sekin. Nimittäin tekis kahvia oikeasti mieli kyllä tässä nyt. Mä teppaan teidän mikrofoninne täällä päässä pöytään kiinni. Se meni keittää kahvia. Haluaa kanssa lämmintä kuppia siinä pitää kädessä. Joo, hän on antanut ihan kaikki luvat. Saahan sua PV kuvata tämän. Siellä lähemmin mä ajattelen, että mä oon tehty kahden keskinen tälleen näin, kun se touhut tästä. Jaa. Ei olla tällä tavalla. Joo, siitä vaan. Ota säkin vielä tuohon hyvä ilme tuohon. Joku tämmönen teemmönen hielu tai tällainen. Jos täällä näin hikinä naama, niin ei se näe sun. Hymyillään vaan. Heukkua. Joo, tosiaan kyllä mun naama saa näkyä, että... Sulla on videokuva siinä. Se oli silleen näköjään. Täällä otetaan kovasti sille ja täällä on vania. Vania hukkaa. Ihan loukki. Sitten laittaa sitä pilveä videosignaali koko näytölle. Noin. Kurki täälläkin. Se on oikein. Mikäs se oli se pikan näppäyhdistelmä, kun se ikkuna on pienennetty? Oliko se... Se ei Escapella lähti. Lähti, mutta se oli... Sä heirautat hiirtä siitä, niin sä saat pikkasen pienemmäksi. Kyllä. Sitten, että... Miten voit... Pasi Viherahonen... Sitten Vihero tietää siitä, että hän on online. Tässä on tilanne. Thank you.
Itse asiassa tää toimii, toi VGA. Sulla olisi ollut siinä parempi. Ei sitä mitään. No, mutta kun multa puuttuu tuo kaatosääni, niin ei saa zoomattua sitä. Mä en eilen vielä kun puhelimessa olen päässyt kokeilemaan tätä, mutta ei tuohon kauhean isolta noi turureunat näin. Nyt ei ole enää siellä tekstejä. Tämän pois. Miten se toimii se, että on puolet? Tää on helppoa pakka. Tää on pakka, että tää on jotain kiinni. Pitäisikö toi paaleja johtotelpata? Mun pitää varmaan laittaa mun mustaks aika tarkkin näkökulma. Tarkkuuks tää teikki tähän mattoon? Tää on kiiltävää teikkiä tää. No käy kattoo, jos löytyy mattaa teille. Nyt on hyvä kuva tapeta. Joo, ja sen saa isomman tästä. Että varmaan tietää, mistä käyn toi tulee. Sanoin. Se on Lahdessa. Joo. Mikä ne oikein nimi on? Pasi Viherhoinen. Saatko sanoa? Saatko sanoa? Joo, Pasi Viherhoinen saa sanoa. Ja sä otat yhteys Pasi Viherhoinen Lahti. Joo, mulla on toi yhteys niin koko aika tossa auki. Mä pidän sitä pienennettynä, kun tosta pienestä näytöstä on aika hankala näitä nappoja painella. Kuuletko mua vielä, Pasi? Joo, kerkeekö mä hakea kupollisen kahvia? Kyllä sä kerkit. Mä vaan pienensin ton näytölle. Nyt mä en saa tähän sitä skypeen. No niin, nyt se tuli. Hankala operoida, kun toi kahvinkeittimen näyttö on niin pieni. No, toi on protoversio. Seuraavassa versiossa on kaikki paremmin. Joo, muu ei auta. Mun täytyy lähetyksen aikana kumartua tänne lattiatasolle. Liksuttelen. Se ei voi Marko kertaakaan näkyä, että sä katot sinne enää. Sä sytin. Totta, tätä maata ei ole olemassa taas. Sit sä vaan olet näin. Sä et voi tänään kustella. Ja tavallaan ne pitää olla, kun sä tulet lavalle, ne pitää olla kaikki redille. Tän kuulee ja tän näkee. Joo, toi on toi yhteys. Nyt on aina ongelma se, että mitä mä katon pienennän ja suurennan ton näytölle tuon viherahan tuohon keittimeen. Mä en tästä kato näe tuota koko näyttöäkään tästä pikkunäytöstä. Mutta onko se mitään merkitystä, millä puolella se metsimys? Odotas mä... No sä voit pitää se viherahan yhteyden koko ajan. Joo, niin onkin. Mä pääs kokeilemaan. Mä pistän tän tuota... Nyt ihan ok. Ei se haittaa. Mä vaan olisin halunnut, että siinä olisi nää... No antaa olla koko näytöllä tossa. No, siellä on vaan noin hienot logot, mitkä mä laitoin tohon. Siis tämän pitää vaan tehdä. Joo. Se ottaa tonne ensin tää. Sä saat nyt olla koko näytöllä, et siinä ei muuta tossa keittimessä sitten. Ota timerin pois, jos sit menee pimeätä valittaa, voi rajattaa. Ei, siinä pitäis olla. Ja hiirikin taikuu. Nyt mä voin ton PC-kin suuntaa tänne sydämälle. Tää ei sitten näy. Tarkkaile PV-yhteyttä, kun mä laitan PC:n tänne syvemmälle, niin toi VLAN-antenni joutuu huonompaan paikkaan.
Joo, se on pari kertaa pikkasen pätkässyt, mutta kyllä se nyt taas tulee ihan ok. Toi tossa saa olla. Kun mä en voi tähän piettikkaan koskea tämän lähetyksen aikana, nauhoituksen aikana. Sä... Terve. Joo, no terve, terve. No niin, Rangen. Ei vaan taas nähdä. Mikä tulee tässä asiana? Tässä on Ranges. Mäpäs tuota... Näksää, sä oot yhteydessä jo. Näksää. Terve vaan, kohta juodaan kahvia. No siinä on mun kahvittelukaveri. No niin. Lahdessa. Hauska nähdä, joo. Eli te olette yhteydessä nyt tässä livenä. Kyllä joo. Kahvin juontihan on sosiaalista. Onko se joku kamera? Mikäs nimi on kavera? Pasi, Pasi Viheraho oli siellä Lahdessa. Okei. Marko, tuota... Mä tossa... Sikko... Haastattelu tehdään, niin... Mä sitten päällä. Mitä se paperi hävisi, kun ei hiiri toimi tässä metallilla. Se on nyt. Kuusi on online. Me pompataan tähän, joo, tähän kohtaan ja tehdään sitten sen perään sitten nämä speakers. Muistakaa te vaan. Joo, me muistetaan kyllä, mutta tuli vaan sanoa, että tiedät. Eli me, tämä alkaa samalla varmaan, että tähän Marko vain on niin, tai sä sanot sen tuohon. Niin totta kai siksi me ollut siis samalla. Kyllä. Sitten me haastelut hoidetaan ja sitten tehdään. Kyllä. Niin onko tässä musiikkisysteemi mahdollista? En mä nyt tuohon saa musiikkia, mutta tässä kato, kun nythän tää oli diskokeitti, mutta sitten turpiossa niin lähti tuo lampu tuosta, että se ei välkö, tää on nyt enemmän semmoinen sosiaalinen kahvinkeitti. Studiossa sitten, missä studio? Nyt tää? Ihan tässä näin, se toimi vielä tuo lämpi, mutta tähän toi, niin vähän tuli savua, että okay. Ei voi tehdä mitään. No, näitä sattuu. Äiti, onko nyt tää tota paita hyvin? Hyvä. Hyvä. Pistän nämä tekstit tuosta näytöstä. Napit on täällä. Alla, niin hankalaa. Olisitte niin kuin jo valmiita aloittaa? Joo, pikkuhiljaa. Tää kun on vanha nauhuri, että heittää tuot kasettia välillä ulos tästä. Jos se nyt pysyy sen aikaa, kun meillä on tässä kuvauksia, niin ei tarvitse useampia ottoja ottaa tekemään. Tekstit pois. On. Hyvä. Hei, tuottaja toivon semmoista, että
musiikkiominaisuus. Voidaanko me tehdä sellainen peikkaus, että se, no kun tästä painaa, niin tuosta saadaan musiikkia, sitten voidaan sieltä vähän jotain jammata ja sitten sammuttaa sen vielä, että puhuu sitten. Niin, onko se sulle, onko mahdollista? Onnistuu, sehän voi leikata siihen playbackina. Joo, kato, ne pystyy laittaa sitten niin kuin editissä. Täytyy taas naama. Aina kun mä katsot, menen tuonne alaspäin, niin mulla on eli aloitus on semmoinen, että sä kävelet tuolta. Joo. Ja sitten kun sä tulet tähän, niin paikka olisi niin kuin tässä suurin piirtein. Joo. Tai tässä. Tässä näin. Se olisi tässä. Ja rintamasuunta tuolle kameralle. Mm. Se todennäköisesti tulee tässä. Niin, no sitten, mutta ekaksi. Joo, ekaksi mä tässä syöt kätellään. Kun sä tuut, niin mielestä noin valtavan. Tervetuloa. Tuloa. Ja sitten mä kysyn, että sä olet vastaan. Joo. Miten se sitten käydään läpi? Ei, toi luukkuhan pitää avata, kun se ääni tulee tuolta sisäpuolelta. Kaiuttimet on... Verkkoyhteys. Kuuluuko taas? Joo, mutta kuva hävisi. Mä pistän oman kuvan nyt tulee. Saatko tänne kuvaa? Äsken toimi hyvin, mutta se on kun tässä joutuu tätä PC, että lykkii sisään ja ulos tuonne ahtaaseen laatikkoon. Nyt taitaa tulla kuvaa taas. Ei tuu sulta, mutta tänne. Mult varmaan tulee sinne. Mä en omaa kuvaa laitakaan. Nyt tänne. Mä en laita omaa kuvaa, että se ei rasita tuot yhteyttä. Niin. Joo, mä nyt katson. Isoin niin tarkkaan on ne kaikki nyt sitten. Silloin saadaan tää niinku yleisesti esille. Pieni hetki, mä oon vielä. Eli se aloituspaikka on tuolla. Kuuleksäpä sen? Kyllä, kuulen. Kuittaus tuli sieltä. Mä sanoin, joo, mä sanoin, Marko Vanhanen, tervetuloa. Sitten sinun täytyy kannattaa, tämä tulee tuolle telikameralla. Siis telikameralla ekat liikkeelle. Sä lähden, mä näytän sinun merkin tuolta, mistä tuolle telikameralla on kuva. Sitten saat lähteä käymään. Marko, tästä on okei. Okay. Onpa toi maski kunnossa. Näkyykö siellä? Lähti toi kaveri. Se on otettava tuohon kuvaan. Kaikki on roskiskaa. Se on niin, että se kuva häiritsee. Nyt kuva tuli takaisin. Monet tekstit. Kuva tuli takaisin. Nyt tuli takaisin. Tuli takaisin. Nyt on tekstit pois. Siinä on kuva ja teksti. Yksi näppäin vielä, niin lähtee tekstit pois. Lähti tekstit on kuva, se on hyvä. Okay.
Katsotaan, kyllä se... Sitten saadaan lähikuvat, jotka toteutuu sitten. Joo, se tulee niin kovaa. Aika hyvä. Onko se mun, en pysty tehnyt joku hampaiden väliin ruoan? Tänne pitäis, onks täällä, mikä se nimi oli? Pasi. Pasi, kuuletko Pasi? Kyllä kuulen. Joo, me testataan vaan tätä ääntä, me laitettiin mikki tähän, niin katsotaan, että saadaanko me ääni. Puhutko jotain sieltä? Joo, 1, 2, 3. Se on ilmeisesti pikkasen se tuota, se VLANin yhteys siellä niin kyllä alhaalla, koska tota, mä netlimitterillä kattelin, niin tää ei oikein siirry pittiä kunnolla, mutta toivotaan, että tästä tulee. Hyvä. Saitko, Viktor? Niin, se vähän pätkii se nettiyhteys kai siellä, siellä päässä. Joo, täällä pätkii pikkasen. Nyt kuuluu taas ihan selkeästi, mutta joo, välillä pätkii. Se on se varmaan se VLANin antenni siellä jossain teidän studiossa, niin se on pikkasen tota, jossain aika kaukana. Joo, mutta tää on ihan hyvä näin. Me mennään ihan, tällä. Ihan hyvä. Joo, hyvä. Ja valmiina. Tarvitaan sinulle nyt tänne. Valmiina. Tuloa. Ja hyvää päivää. Tämä on vielä poikki. Tuossa oli tuossa linkissä joku päätös. Ja kameran linkissä. Marko ja Simo oli hyvä, ettei mitään. Tuo päätös on kameran linkki. Mutta ne kättelevät. Koko ne kättelevät. Otaisi kättelevät. Mulla on vähän muhaa, ettei tarvitse enempää. No niin. Ja täällä on. Valmiina. Marko Vanhanen. Tervetuloa. Ja hyvää päivää. Oikein hyvää päivää. Se pätkii nyt tämä aha, teknisiä ongelmia tämän kanssa. Meneekö aina noin 2.4 niin, nyt sä oot jäänyt päälle. Jos tähän saisi RJ45 verkkoyhtiöllä, niin jos sitten... Katsotaan tätä. Kela. Eli nää nyt menee ristiin jotain. Joo. Tuo liikaa yhteyksiä. Mitä lähtää jotain päälle? Me testataan nyt tästä kameraa, että se saa riitellä.
Eli me tehdään tää silleen, että me laitetaan poikkaali, me otetaan se pelkkä kävely. Ja siihen asti se kävely, missä me laitetaan poikki, että meidän stelimies pääsee pois tuolta, ja sinne jatketaan. Okei, ei mä oon sanonut niin joo. Ja valmiina. Kiitos. Me otettiin vaan tästä. Ah, se vaan käteen. Eli kättelystä kun jatketaan. Hyvää päivää. Oikein hyvää päivää. Marko, tää on hieno diskokahvin keitin. Tätä on YouTubessa katsottu 10 000 kertoja. Millaista palautetta sä oot saanut tästä? Kun ihmiset on niin hirveästi sitä katsellut ja ilmeisesti useampiakin kertoja, niin tämä video on. Ilmeisesti tälle on kysytävällä keksinnöllä. Sehän se paljastaa. Onko tullut mitään konkreettista palautetta, että onko tämä hyvä tai huono tai jotain tällaista? Miten tässä pitäisi olla lisää? Mä olen siis yllättynyt tämän teittimen suosiosta, että enemmän on ollut kiinnostusta kuin ikinä olisin osannut arvata, että sosiaaliselle tilauttaa. Nyt Suomi harvoin asuttu maa, että kun me tuolla metsän miehet keitelleet kahvojaan siellä nuotioiden ääressä, että tämä pauttaa ihmisen siis siirtymämatkoista, että päästään yhteyteen toisiin kahvinkeittimen ihan siinä omassa keittopiassa. Se on totta. Sen verran mä voisin antaa nyt palautetta kahvin valmistajille, että mun mielestäni parasta kahvia on kahvia konja ilman kahvia. Se on nyt tuunannut tähän diskokahvin keittimeen jotain lisähärveleitä ja vempeleitä. Mitäs kaikkea tähän nyt tuli lisää? Nyt samalla, kun me tässä rupatellaan niitä pippaan ja tuli saadaan kahvin hajua tuolla. Tähän olittekin teemiehiä, mutta ihan hyvin teetäkin tällä voitetella. Tämä ei valikoi niitä teetä tai kahvia. Tuntikin se alkaa. Joo. Tuli se verran tässä nyt, kun tämä on diskokahvin keitin, niin tämä disko-ominaisuuskin saadaan vissiin napsautettua tästä päälle. Siitä saadaan myös tuota diskoa. Mä laitan tästä hei näin. Vähän rokkaa hei. Mulla on tää lantioliike hidastunut, kun on tullut tätä elintasomakkaraa. Joo, panna tää pois, katsotaan. Tää on hankala, nimittäin tää musiikin liittyminen tämmösen kahvikeittimeen, koska toi täys kahvitikki kädessä on hankala tanssi. Näin on. Mut hei, onko tässä mukana niin sitten kännykkää ja navigaattoria vai mitä tässä? Meillä on täällä herra Pasi Vieraho. Hyvää päivää.
niin kuin saan. Jätä säätöön. On täällä. Ei se paljon tehtävä. Radio. Oi, nyt näkyy kuvasi. Mun on kuvasi vihreä. Mun on pakki taas. Joo. Joo. Hyvin naamalla. Kyllähän Pasi siellä pysyy vähän aikaa pelissä mukaan. Ja homma jatkuu. Eli mistä me jatkettaisiin? Miten... Noit miettii tuolta, mistä saa leikattua tätä. Kyllä eri. Okei, eli toi puhuuko hän siitä vai minä? Sä voit sitä, että joo. Niin, okei, okay, joo. Eli mä hei sanoin, että niin, että joo. Joo, selvä. Niin, sulla on siis täällä nyt joku kaveri. Sä oot yhteydessä siihen suoraan. Kukas siellä on ja mistä päin? Tämä on tuota toinen vannoutunut kahvin ystävä Pasi Viheraho. Hänen kanssaan me kahvittelemme aika usein. Ja tästä nyt näkyy tämä höyry, mutta se sitoo tämä höyry myös tätä ilmaston hiilidioksidia, että kun emme liiku toistemme luo millään öljykäyttöisillä vehkeillä, niin me myös poistamme ilmakehästä samalla tätä ilman hiilidioksiditasoa tällä höyryn muodostuksella. Mahtavaa, että tässä on niin kuin maailman hiilikeuhkot on nyt myös tässä distokäyttöisessä. Mutta siis joo, tämä jää vielä käsittelemään, että siis päin maailmaa on tämä toinen kahvi. Pasihan voisi olla vaikka kuussa ja me replikoisimme sitten 3 sekunnin viiveellä. Tai sitten hän voisi olla vaikka Marsissa. Minä ehtisin siinä 6 minuutissa juoda jo yhden kupillisen kahvia, kun hän vastaisi minun kysymykseen. Mutta kun pelataan täällä maanpinnalla, niin joka paikka, missä on sähköyhteys ja nettiyhteys, niin voidaan olla yhteydessä online. Ei ole minkäännäköisiä viiveitä, että Pasi nyt sijaitsee tuohon. Eikä missään Marsissa. Joo, ja ihmettelin ihan Marsissa, mutta hieno juttu. Tuota, 2 kuukautta sitten, kun tämä iskahvin keitintä täällä eksiä tehtäisiin, niin tuli semmoinen tieto, että sä juot hyvin paljon kahvia, että sä koko ajan niin nettiyhteydessä muihin ja juot kahvia koko ajan. Niin paljonko sä juot kahvia? Montako kupillista, pannillista tai ämpärillistä tai saavillista menee tällä päivä? Sitä juodaan riittävästi ja sitten tosiaan, niin tuota, eihän tarvitse tosiaan sitä kahvia, kun on hyvää kahvia, sulle riittää jo että yksi tippa, niin sä saat siitä sen matunautin mun. Eihän sitä tarvitse huonoa kahvia, hän pitää juoda litari tolkulla, että jano lähtee. Ja pystytkö sä ilman kahvia lainkaan niin itseksi, vai pitääkö sulla aina olla just tämän sosiaalinen kontakti? Onko nimenomaan verkon kautta, vai voiko se olla tässä niin kuin vieressä? Ilman muuta justiin tuosta kahvin juomismääristä, niin näin me pystymme keskenämme tarkkailemaan toistemme kahvin kulutuksia, ettei kukaan sitten ole liikaa kahvia juomaan. Ei, sosiaalinen kontrolli. Aivan. Tuota noin, tästä kun mä katson, niin tuolla taustalla näyttää olevan tavallaan joulukuusen näköinen esine. Onko se nyt jotenkin yhteydessä myös tähän sitten tähän laitteeseen? Kyllä. Tänä päivänä kahvinkeittimään, niin tuota, tässähän on näitä ja nyt kun ei ole vihreän valon pois, että se säästää sitä energiaa. Että ei kenenkään nyt tarvitse sitä hienoa kahvinkeitintä käyttää väärin ja alkaa ripustamaan sinne joulukuuseen talvella ja joulun. Niin se pönttö tai kokka. Niin, Kiinassahan nyt syödään näitä kananmunia, missä tota
kierrätetään neste, joka syntyy sieltä juomalaisen tarpeen aiheuttaja, niin se on tuonne oikein suosittua, mutta kyllä me täällä Suomessa, meillä pitäisi oikeasti enemmän arvostaa tätä kauppaa vesiä, niin se voi peittää sen hyvän kahvin. Kyllä se, kun se tuotos sitten oikein asiallisesti jatko käsitellään, niin siitä ei ole kenellekään mitään ongelmaa, jos tämän muuttien tarvinkäyttäjällä. Aivan, eli sitä ei tarvitse tähän, ei tarvitse mitään niin näitä vesiä. Ei, kyllä me pidetään tämä keittiössä tämä kahvio heti toistaiseksi, eli tarvitsee joka huoneeseen, ja sinnekään, missä kuninkaat käyvät yksin, niin tarvitset kuitenkaan siellä tarvinkäyttäjällä olla. Kahvikeittiöt ovat hyvin semmoista järkevää porukkaa, että he kyllä tietävät, mitä on oikea hetki ja paikka sillä kahvinkeitolla. Miten on, valmistuuko tämmöinen diskokahvinkeitin koska vai kehittelytkö sä niin elämässä loppuun asti tätä ihan paremmaksi ja paremmaksi? Niin, mulla puuttuu vielä se oma palsta, missä mä voisin niitä omia kahvikoppia niin kasvatella. Että tähän mulla nyt on laitteet, joilla tislata hyvää kahvia ja olla yhteydessä toisen kahvinkeittiön kanssa, että tulevaisuudesta ei voi tietää, tulevaisuutta ei kukaan osaa ennustaa. Hienoa, hei, kiitoksia. Tämä näyttää tosi hienolta ja joulukuusi yhdistettynä. Tämä on mahtava juhlameininki. Mutta vielä tärkeä kysymys, jonka olen kaikilta teiltä finalisteilta kysynyt, että mitä veikkaa, kuka teistä tänään vie voiton, kenelle kansalta eniten ääni? Minä uskoisin, että on jo tullut. Tämä keksijä pitäisi on paras keksintö tähän mennessä. Ja se on kaikkia keksijöitä, heidän omia ideoitaan pystynyt tuomaan julki, että ehdottomasti keksijä teetä. Hyvin diplomaattinen vastaus. Kiitoksia menestystä kisassa ja kohta nähdään, että kuka on se finalisti. Pannaan sen vielä, joo. No niin. Hyvä, hyvä loppu toi rakkausloppu. Niin on, kiitos siitä. Joo, me otetaan tässä. Joo, onko toi kuusi myös haluaa? Joo, ja otetaan paikoille. Kahve ja tuohon kukkiin, että se näyttää, että siinä on oikeasti kahvia juoda. Joo, mutta lähiväisesti ei ole esille. Siinä katsotaan, me käytetään tuossa. Niin välikuvina myös, ettei tule klappikirja. Pystyisikö kohta, kun otetaan kamera tähän, niin Pasi heittää tuolta niin kupin kohdaksi? Just tollasen, joo. Hei, joo. Olisiko vaan? Saisitko sitä? Hei, jää. Toi tosiaan noi teelan ja toi kameran taajuudet on nyt samalla alueella. Että niin, jos olisi suora verkkoliitaan, kaikkitaan tuohon, että toimit paremmin. Pasi, jos kuulet äänä, niin nostele sitä kukkia, kun kuvataan, että näyttää nyt paraikaa. Joo, on ilo juoda kahvia kanssanne. Hyvää on. Ja mitä on vointinne? Vointi on oikein erinomainen. On juonet riittävästi kahvia. Kahvia pitää olla aina saatavilla. Ja vieläpä hienompaa on sitten keskustella ihmisten kanssa tässä erittäin hienossa ilmapiirissä. Kahvikin maistuu paremmalta. Keskustelisin mielelläni kanssanne kahvisoihtuilmiöstä lisää. Tulevaisuuden ja varten nyt tätä R4-5 verkkokaapeli tähän. Joo. Mut tosiaan me puretaan tähän.
ei vaan pitti liiku sinne tai jostain syystä. Se on varmaan se V-lani, mikä tämän nyt tekee. Joo, pitti ei kulje. Jahas, se oli sit siinä. Se on vaan semmonen homma, että kun ei nyt oikein... Se ei oikein tahtonut kaista riittää siellä toisessa päässä. Kun ei tiedä, kenties sen sitten jossain kohtaa nähdään, mistä toi sitten johtui. Mutta hieno keitihän toi on. Ei siitä pääse yli eikä ympäri.